No niin, morvaa kaikille. Meikäläisen nimi on Jonttu Loks ja tervetuloa uuden videopari. Ja tänään on YK:n päivä. Joo, tosiaan tänään on YK:n päivä ja. Niin, ihmetteni aamulla, kun rupesin livettä, että miksi tänä on lippu tangossa, niin sitten mä katsoisin kalenterista, että tänä on YK-päivä. Joo. Näin on. En muistanutkaan, että tänä on sitten YK-päivä. Ja niin. Hassua. No joo. Joo. YK:n päivä tosiaan. Mutta joo. Tänään torstai. Ja mä tein aamulla liveä. Just lopetin. Että. Joo. Lopetin sen takia, että saan tehdä videoita. Et joo. Näin on. Joo. Tänä on torstai. Hyvä torstaita teille kaikille. Ja joo. Et joo. Näin on. Hyvää YK-päivää kaikille. Ja niin poispäin. Joo. Näin on. Mut joo, se on sitten mo. Hyvää lokakuuta teille kaikille. Nyt on lokakuu ja Halloween aika. Hyvää Halloweenia kaikille ja nyt on Halloween kuukausi ja joo, tilatkaa mun kanavani Halloween kunniaksi. Joo. Ai että. Nyt on lokakuu. Hyvää lokakuutta teille kaikille. Joo.